siitä. Ei tää nyt rankkari kisa. No niin, meneekö iskä maaliin? Tyhmä juttu, mitä Isaac tekee tommonen. Kunnioita vastustajaa. No niin, otetaan uusi kierros. Kameran takana taas. Kamerkiin. Ei niin tyttöystävä. Yllätys. Se menti vielä ohi tosta. No goal, no goal. Tää video piti päättyä tähän, mutta yllätys, yllätys, ei päätykään. Sitten on vielä klippi, jossa mennään uimaan, jotenka nauttikaa siitä. No niin, moikka. Nyt voi mennä se uimavaiheen kohta vaatteet. Päättiin siis jalkapalloäskettäin. Maavivahti, ei kyllä, että pyötty tällä palloa. Olin maavivahti ja voitettiin molemmat ottelut, vaikka oli vähän niin kuin 1-2, kun mä olin maavivahti. Tein mä yhden maavin, kun mä otin Veeran kanssa, mutta voitettiin kuitenkin maavin ja Veeran ja mä ja isi. Ebe oli vähän huonompi, mitä olisin ajatellut, mutta pelasi kyllä hyvin. Mutta teki valitettavasti oman maavin. Mutta tekikö se maavia? En muista, mutta siis mennään tuonne uimaan. Mä näytän se. Eli tonne mennä uimaan, yeah, please. Joo. TPS paras. Muistakaa nesteytys, koska tuolla ei saa tehdä. Ja senkin takia. Käy. No niin. Moikka ihmiset. Ei mennä nyt. Jos mietitte, niin tää voi vähän syvää. Et joo.
Videon. Tykkää, tilaa. Nähdään ensi videossa. Moi moi. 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 Otetaanko joku syöttökuvia ja sitten tehdään maalle? Vai mitä tehdään? Täällä pyörii kyllä joo. Temppua vaan. Jätetään uudestaan. Okei. Okay.